suomalaisten esivanhemmat ovat siis kaikki edeltävät sukupolvet aina alkujen alkuun, niin kuin mä tässä rituaalissa otin esiin. Tällä työllä kunnioitetaan kaikkia niitä aikaisempia sukupolvia ja heidän niin kuin työtään ja heidän viisauttaan, koska ilman heidän viisauttaan ja ymmärrystä ja tietoisuutta, niin me ei oltaisi täällä ja meillä ei olisi mahdollisuutta ymmärtää näitä asioita. Ja se kaikki lähtee, siinä on juuri se, että tässä työssä kunnioitan erityisesti sitä mun esivanhempien viisautta, sitä hiljaista tietoa, joka on kulkenut sukupolvien kautta tähän päivään saakka. Koska ilman sitä ei mullakaan olisi näitä työkaluja tähän työhön, että mä osaisin tai pyrkisin auttamaan ihmisiä ja luontoa ja kaikkia, mihin avua pyydetään. Oot sä shamaani suvusta? Joo, on selvinnyt, että meidän suvussa on ollut parantaja niin kuin suurimmassa osassa. Niin kuin suomalaisia sukuja on ollut kyllä parantajia. Et on selvää, että siellä on ollut monessa sukupolvessa on ollut parantajia.